Hei, olen Helga. Tervetuloa mukaan interaktiivisen mainonnan maailmaan. Soittamalla numeroon 9700 8400 pääset vaikuttamaan mainosten kulkuun. Pääsit juuri mukaan Coca Colan interaktiiviseen TV-mainokseen. Minä olen Helga, kuka siellä? Täällä on Liisa, hei. Terve Liisa, mistä päin soitat? Kuusankoskelta. Hyvä. Mennään pelin kulkuun. Kulkuun seuraavanlainen. Näppäilemällä puhelimesi numeroita 2, 4, 5 tai 6. Vaikutat mainoksen kulkuun ja otat myös osaa kilpailuun. Ole tarkkana mainosta katsoessasi, sillä tässä pelissä tarkkuus palkitaan. Onko kaikki selvää? Joo. Hyvä, lähdetään peliin. Tervetuloa Coca-Cola-kisaan. Tässä kisassa päätät itse, millaisesta palkinnosta kilpailet. Valitse pian näkyviin tulevista aihealueista yksi painamalla puhelimesi näppäimistä 2, 4, 5 tai 6. Valitsit animaatiot. Seuraavaksi valitse nähtäväksesi jokin ruudussa pian pyörivistä 3 Coca-Cola-mainoksesta. Ole tarkkana, sillä mainoksen jälkeen sinulle esitetään siihen liittyvä kysymys. Valitse mainos painamalla numeronäppäintä. Mikä eläin käynnistää Coca-Cola-päivän? Väärin. Sori, tsemppasit hyvin, mutta vastasit väärin. Lohdutuspalkintona saat upean Coca-Cola-teepaidan. Tervetuloa mukaan Telen interaktiiviseen TV-mainokseen. Täällä puhuu Helka, kuka siellä? Haloo, kuka siellä? Täällä on Merja. Terve Merja, mistä päin Merja soitat? Porista. Hyvä. Peli kulkee siis näin. Painamalla puhelimesi näppäintä 4, 5 tai 6 vaikutat mainoksen kulkuun ja otat myös osaa kilpailuun, jossa voit voittaa upeita Telen tuotepalkintoja. Tässä pelissä tieto on valttia, mutta onneakin on hyvä olla mukana. Onko ohjeet ymmärretty? Joo. Aloitetaan peli. Mikä on Telen kaukopuhelutunnus? Oikea vastaus on 101. Mikä on Telen ulkomaan puheluiden tunnus? Paljonko maksaa 20 minuutin pituinen Telen kaukopuhelu iltaisin?
Sinulla on nyt interaktiivinen yhteys Teleen. Valitse aihe, josta haluat kysyä. Heikki tässä, moi. Lähden mökille vähän rentoutumaan, enkä vastaa puhelimeen. Jätä viesti, niin soitan sitten, kun pidän taukoa. Minna, moi. Sä unohdit kaljat. Käy nyt takaisin. Sä oot korkeintaan Oulunkylässä. Et nuija pysähtynyt puhelimeen. Mitä jos soittasit kotiin, niin mä kerron, missä mun jemma on? Nyt tämä puhelu oli sinulle ilmainen. Jos se olisi Telen kaukopuhelu ja olisi kestänyt 3 minuuttia, mitä puhelu olisi maksanut? Oikein. Olet voittanut taskunumeron. Kiitos osallistumisestasi. Tämä on Coca Colan interaktiivinen TV-mainos. Tervetuloa mukaan. Minä olen Helka. Kuka sinä olet? Elsi. Mistäpä Elsi soittelet? Vetelistä. Hyvä. Mennään pelin kulkuun. Puhelimesi näppäimillä 2, 4, 5 tai 6 voit vaikuttaa mainoksen kulkuun. Ja otat samalla osaa kilpailuun ja hienojen palkintojen arvontaan. Onko kaikki ymmärretty? Kyllä. Onnea peliin. Tervetuloa Coca-Cola-kisaan. Tässä kisassa päätät itse, millaisesta palkinnosta kilpailet. Valitse pian näkyviin tulevista aihealueista 1 painamalla puhelimesi näppäimistä 2, 4, 5 tai 6. Valitsit animaatiot. Seuraavaksi valitse nähtäväksesi jokin ruudussa pian pyörivistä 3 Coca-Cola-mainoksesta. Ole tarkkana, sillä mainoksen jälkeen sinulle esitetään siihen liittyvä kysymys. Valitse mainos painamalla numeronäppäintä. Montako tähteä taivaalle lopuksi nousee? Oikein, onnea, voitit juuri upean Coca-Cola-palkinnon. Terve, minua kutsutaan Helkaksi. Kuka on soittajana linjalla? Halo, kuka on soittaja? Anne. Terve Anne, tervetuloa mukaan Telen interaktiiviseen TV-mainokseen. Mistä päin soitat? Helsingistä. Hyvä. Mennään pelin kulkuun. Puhelimesi näppäimillä 4, 5 tai 6 voit vaikuttaa mainoksen kulkuun ja otat samalla osaa kilpailuun, jossa palkintona on upeita Telen tuotteita. Onko kaikki selvää? Joo. Onnea kisaan. Mikä on Telen kaukopuhelutunnus? Mikä on Telen ulkomaan puheluiden tunnus?
paljonko maksaa 20 minuutin pituinen Telen kaukopuhelu iltaisin? Sinulla on nyt interaktiivinen yhteys Teleen. Valitse aihe, josta haluat kysyä. Heikki tässä, moi. Lähden mökille vähän rentoutumaan, enkä vastaa puhelimeen. Jätä viesti, niin soitan sitten, kun pidän taukoa. No Minna, moi. Sä unohdit kaljat. Käänny takaisin. Sä oot korkeintaan Oulun kylässä. Et nuija pysähtynyt puhelimeen. Mitä jos soittasit kotiin, niin mä kerron, missä mun jemma on? Nyt tämä puhelu oli sinulle ilmainen. Jos se olisi Telen kaukopuhelu ja olisi kestänyt 3 minuuttia, mitä puhelu olisi maksanut? Oikein. Olet voittanut taskunumeron. Kiitos osallistumisestasi. Yksi viikolla samaan aikaan samalla kanavalla voit taas osallistua Heltan kanssa interaktiiviseen mainontaan. Soittamalla numeroon 9700 8400 pääset osallistumaan mainosten kulkuun. Näppäilemme siltä.